jolla Keke shahasi minua suorassa lähetyksessä. Hän lähetti meidät luostariin. No mitäs siellä luostarissa tehtiin sitten? No siellä vähän tylsää, paitsi pyöräily. Kyllä Heikki Karevich, sinä tiedät Nunnaluostarissa ei ole pyörissä satuloita. Upeaa! Mitä sinä naurat, Heikki Karevich? Se on luonnollista. No mitä muuta teitte kun pyöräilitte? No erilaiset katumusharjoitukset, sanotaan, että me valoimme kynttilöitä. Ehkä vähän tuhma, en tiedä. Meillä on myös hyvä venäläinen iloinen seurapeli, ruletti. Kyllä. Isä Smirnov ei pitänyt siitä, hän kuoli. Kyllä hän ei ymmärtänyt, ei pidä leikkiä venäläinen ruletti rynkyn kanssa. Ei hyvä ajatus ehkä, en tiedä. Se on. Kyllä, me maalasimme myös nämä. Aha, okei, mulla on noita kotona kanssa. Heikki Karevich, se ei ole geishakuula. Se on maatuska, mutta sama ajatus. Siinä on myös eri kokoiset. En tiedä, ehkä tyttöystävälle jouluksi. Okei. Tai ehkä tämä vähän suurempi synnyttäneiden naisten malli. En tiedä. Heikki Karevich, meillä on sinulle henkilökohtainen joululahja. Oi, mahtavaa. Tämä on se kuuluisa venäläinen suristin, joka kuulemma ei surise eikä mahdu sinne, minne päivä ei paista. Se ei pidä paikkaansa, kyllä surisee ja kyllä mahtuu. Sillä voi myös vaadata maidon cappuccinon. Mutta Karevich, suosittelen, vaadata ensin, surista vasta sitten. Voi tulla tummapahtoinen outo cappuccino, muuten ehkä, en tiedä. Ole hyvä. Kiitos Svetlana.